Hyvää huomenta. Kävin eilen joskus kahden aikaa nukkumaan ja nyt tänään kuudelta ylös. Mä en ole tällä lomalla kertaakaan vielä päässyt nukkumaan hyvissä ajoin. Ja joka aamu mä oon herännyt hyvissä ajoin. Ja oon väsyttänyt ihan sekana. Ja tänä aamuna pönttö ihan sekaisin. Pitää mennä. Eli hei, mä oon Pattajalla. Mä oon ollut täällä pari päivää ja tänään tarkoitus lähtee Huahiniin. Ja jonne pääsee 2 tunnin laivamatkalla. Taikka 5 tunnin bussimatkalla. Eilen illalla rupesin varaamaan tää laivamatkaa. Too late. Viimetinkaan ei voi varata enää netissä, koska ilmeisesti maksuasioiden takia, eli ei välttämättä heillä ei näy sitten maksu. Nyt pitää mennä vaan tuurilla tuohon satamaan kyselemään, että vieläkö mahtuu laivaan. Toivottavasti mahtuu. Mut nyt ihan ekana mä käyn hotellin aamupalalla. Hotelli mun mielestä on ollut ihan tasokas sinänsä. Huone on siisti, hotelli yleisilme tosi siisti. Sijainti on hyvä tässä aika keskustan tuntumassa. Täytyy sanoa, että ehkä aamupalan taso ei vastaa hotellin muuta tasoa, mutta kyllä tosta tommosen niinku perussetit saa aikaiseksi ja huoneessa mä otan pikkasen protskua tohon päälle, niin kyllä mä uskon, että mä selviän hengissä. Käydään nyt kysymässä. Onneksi hotelli on tässä ihan sataman vieressä. Ei tarvii ihan hirmu kauas tulla. En mä tiedä, onko toi vielä aukikaan, mutta käydään katto. Eihän mä löydä mitään mestaa täältä, mistä sais edes ostettua lippuja. Niin mä kävelen tonne laiturin päähän ja katon, onko siellä kyseisiä veneitä ja saanko ne ostettua sit sieltä vai. Oh yeah. Lippu hommattu. Joutu vähän ravaamaan edes takas, mutta Mut. Nyt mä haen hotellista kaikki kamat tohon satamaan. 2 tunnin päästä lähtee laiva kohti Huainiin. Mä oon ihan sikaa väsynyt, joten toivottavasti hyvät penkit sais nukuttua vaikka sen ajan. Vilkastahan miltä tää pattiksen huone näytti. Täällä on kylppäri. Hyvä posepeili. 4-muotoinen WC-pönttö. Suihku. Sitten täällä on makkari ja perillä sitten parveke, josta tuommoiset vuoristomaisemat aukeaa. Täällä jos olisi kaverin kanssa samassa huoneessa, niin tästä voisi sängyltä kahtoa, niin kun kaveri irvistelee tuolla WC-pöntöllä. Häiriintynyt ratkaisu. Nyt huoneen luovutus. Sitten kiirevilkkaa tuon satamaa. Laiva lähtee tunnin päästä. Laivamatkan aikana pitää varata varmaan vielä hotelli Huahiniin ja toivottavasti löytyy joku hyvä. Matka meni nopeasti, oli sen verran väsynyt. Niin ennen kuin laiva liikahtikaan, niin mä nukahin ja heräsin sit, kun se oli pysähtynyt jengi. Jengi oli melkein jo kaikki lähtenyt laivasta, niin mä heräsin sitten melkein tyhjästä laivasta. Hotellilla. Katsotaanhan hotellihuone läpi ennen kuin mä kerkeen sotkemaan tätä näin. Täältä löytyy kylppäri, kylpyamme, suihku, melkein 4-muotoinen WC-pönttö. Hei. Ja sitten makkari, hienosti taitellut pyyhkeet, television ja parveke. Mä oon ollut nyt kohta viikon Thaimaassa ja mä en ole kertaakaan käynyt vielä uimassa. Olevina on ollut aina niin täytenäistä, että ei oo kerennyt käymään, niin nyt mä ajattelin, että nyt mä menen tonne yläkertaan, siellä on uima-allas, ja mä menen pulahtamaan. Ja sit hetken päästä, niin me lähdetään Killen kanssa treenaamaan tonne
True-areenalle rintaa. Mä treenasin rinnan kyllä eilen, mutta ei se haittaa. Tänään treenataan sitten vaan uudestaan. Ja kunnolla. Eilinen treenit olikin vähän semmoista läpsyttelyä. Sali, että mä pyysin Killen tänne treenaamaan, että ei mennäkään sinne Turea-areenalle, vaan treenataan täällä. Että tässä on kuitenkin tässä on tämmönen rinta, selkälaite, eli pystyy tekemään rinnan ihan täysin, ja sitten selän, sitten kardio, ja sitten myös toinen kardiolaite. Ja sitten monipuolisuutta tähän tekee myös, että täällä on niinku käsipainosarja. Eli lähtien ihan tuommoista 500 grammasta niin 2 kiloa ja oikein 2 erillistä sarjaa vielä, että pystytään niinku Killen kanssa tekemään vaikka niinku yhtä aikaa jotain settejä. Missä meidän tuk-tukki on? Kyllä tää on semmonen näkö, että tää pitää saada kameralla. Pitkästä aikaa. Kyllä. Me lähdetään reenaamaan nyt. Kille itessä on isompi kuin koko skootteri vaan. Näin me kaksi päällä tultiin tuolta, kun oli tossa, en mä tiedä. Kai tossa oli joku 5 kilometriä ainakin matka. Tunnille. Hyvin selvittiin. Maavara aleni jollain 1,5 metrillä ja mulla ei sandaaleissa enää pohjia varmaan jäljellä. Mut päästiin salille, se on pääasia. Se on toinen homma sitten, että millä mä pääsen takas, mutta se on sitten treenin jälkeinen homma vasta. Hei, kiva juttu Kille, kun pääsen jumppaamaan sun kanssa. Sä oot töissä. Oon töissä. Kaksi kertaa omaa jumppaa, 2 kertaa asiakkaille jumppaa. Mutta siis tämähän on mun työtä, tää reenaaminen nykyään. No nimenomaan, se on sitä parhaimmillaan. Nyt vähän eksoottisen olosuhteessa vaan. Tää on ihan jees olosuhteet. Hyvä. Ainakin paljon helpompi kuin viimeksi. Niin, se on kerran kokeiltu. Niin, nyt, ja siis täällä oli silloin periaatteessa niin kuin vähän sadekausi, niin ihan satanan raskas ilma. Eikö se ollut samoihin aikoihin? Olitteko te ihan eri aikaa? Aivan, joo, aivan. Niin. Nyt on parempi happi. Tosi paljon parempi, ei mitään ongelmaa. Ja sitten kun toi sali on niin hyvin ilmastunut, kyllä. Niin aivan. Mutta te oot samassa hotellissa, mutta eri salilla. Joo. All right. Samat systeemit, mutta sali on vähän parempi. Joo, hyvä. Mennään kurkkaamaan miltä näyttää Huahini True-areena. Ei tennistä eikä jalkapalloa, vaan käypä vähän podaamassa.
somekunkku. Tohon nyrkkiin. Se oli hyvä. Se oli hyvä. Sinne molskahti. Mitäköhän meille meni? Tunnin verran suurin piirtein. Vähän vajaa. Joo. Vajaa tuntia siinä kerettiin punnertamaan ja puristelemaan. Ja ihan tota rinnan osalta niin tuli kyllä tehty ihan täyssatsi. Kiva kun pääsin jumppaamaan. Katsotaan nyt, osuuko meillä aikataulut yhteen sitten. Jatko. Jos säädät, niin osuu. Osuu. Joo, just näin. Mä reenaan 2 kertaa päivässä. Ootsä reenannut nyt yksinään? Että vai onko ollut joku opetuslapsista mukana sitten? Se vähän riippuu. Yleensä mä teen sillä, että ollaan aamulla vetää joka niille se reeni. Joo. Sitten mä oon jäänyt sen jälkeen reenaa yksin. Sitten mä illalla reenon niitten kanssa. Aivan, okei. Okay. Hyvä. Mut katsotaan, miten meillä menee aikataulut. Ja Kille veti oman reeni nyt ja jää sitten tota muille opettamaan vielä kuin reenata. Jääkö panoksia opettaa muille vielä? Ei. Hyvä, me lähdetään Killen kanssa pizzalle nyt. Niin. Nähdään ensi kerralla. Tää tiedä kuuluuko sinne mitään, täällä tuulee niin voimakkaasti tässä rannassa, niin saattaa vähän humista mikrofoneissa, mutta nyt ollaan ollut suurin piirtein viikon Thaimaassa ja nyt tuli ensimmäistä kertaa käymään vähän rannassa. Otin aurinkotuolin tähän näin ja kävin vähän työasioita tossa noin, sähköpostia purkasin vähän läpi ja vastailin asiakkaille ja katsoin sinänsä hommat ajan tasalle, niin nyt voi olla taas stressaamatta hetken aikaa. Tuon rannallakin käyty uimassa meressä, en ole vielä käynyt, mutta kyllä sekin tulee vielä tapahtumaan tuossa loma-aikana. Työkoneen tuohon messiin, kamerakamat mukaan ja tulin tähän tekee aavistuksen työhommia ja editoimaan just tän videon, mitä tällä hetkellä katsotte. Tää on aika lungia tämmöseen työpöytään, voisi vaikka tottuakin kadun varressa. Aurinko meni vähän piiloon ihan hyvä, niin ei hikoile nahkapenkkiä vasten niin paljon. Tää päivä alkaa olemaan ehkä aktiviteetteen osalta tässä näin. Ehkä illalla lähden vielä uudestaan Killen kanssa puntille, mutta jätetään se vielä arvotukseksi, ei lyöty sitä vielä lukkoon, mutta huomenna aamulla taas sama homma. Mä oon tässä Huohinissa nyt ollut, tää on, mä uskon, olisiko 4. päivä tässä Huohinissa. Mä oon digannut silleen, että täällä on kuitenkin aktiviteetti, täällä on silleen hyviä ihmisiä, mutta esimerkiksi Pattajaan verrattuna niin todella paljon rauhallisempi paikka, josta mä ite ehkä dikkaan sit kuitenkin, että on vähän meininkiä, mutta ei oo taas liikaa. Mä lomakohtana kyllä tykkään tästä tosi paljon. Sali, missä me käydään, niin on tosi hyvä, semmonen fitness-sali. Ei ehkä niinku koti-Suomessa, en ehkä valitse sitä niinku kotisaliksi, mutta tämmösen niinku siis lomatreenaamisen, niin todellakin ihan 5/5. Tosi uudet puitteet, ilmastoitu, tosi hyvä ilmastointi ja niin edespäin. Ja isona plussana tässä Huohinissa on se, että Kille on täällä myös, niin saa itselleen oikeesti kunnon treenikaveri.
saa lomatreenit vedettyä ammattilaiskehorakentajan kanssa, niin tota, en valita, en todellakaan valita. Suunnitelma mulla on pikkasen auki vielä. Mä en oo oikein vielä lyönyt lukkoon mitään. Mulla on 2 viikkoa tässä lomaa vielä jäljellä. Mutta mä luulen, että mä tässä Huohinissa vielä oon joku sen päivän. Ja eihän tiedä vaikka kun loppu lomaa, mutta katsotaan. Seuraava mitä mä olin vaan suunnitellut, mä lähtisin tästä Huohinista niin tonne saarille, esim. Kohlantalle. Niin se on sitten taas yksi päivä menee pelkästään matkustamiseen. Ja tällä hetkellä motivaatio istua bussissa koko päivää, niin on aika alhainen, niin en osaa sanoa, mutta ainakin useamman päivän on vielä tässä ja luulen, että täältä Huohinista tuun kuvaamaan vielä ehkä toisen video. Jätetään se arvotuksessa, mutta kiitoksia, kun katsoit videon. Jos et ole tilannut mun kanavaa ja tämmöset setit kiinnostaa, niin klikkaa tilaa-nappulaa ja jos tykkäsit videosta, kommentoi, pistä peukkuun ylös, jos dikkasit. Kiitoksia ja ensi kertaa.